kun tutkinnan suunta muuttui vuonna 2009, mikä oli ensimmäinen reaktiosi, kun kuulit, että olet uuden linjan pääepäilty? Mä pidin sitä lähinnä huonona vitsinä silloin aluksi. Meidän tietokoneet vietiin ja tehtiin kotietsintä ja kuulusteltiin. Ja kaikki niin kuin nämä samat asiat, mitä tapahtui silloin 2006, niin kaikki nämä samat asiat uudestaan. Et mä nyt olen melkein 2 vuotta ollut vangittuna ja kaikenlaista puppua minusta on levitetty lehdissä ja muualla. Mä olen menettänyt mun perheeni toistaiseksi. Mä olen menettänyt mun työni. Kaikki, niin en mä niin kuin tässä mitään oikeutta kokonaisuutena näe. Meillä oli oikein ihana ja hyvä perhe ja me viihdyttiin yhdessä. Me oltiin kaikki vapaa-ajat suunnilleen yhdessä. Et Jukka teki pitkää päivää töissä, mutta iltaisin hän oli aina kotona ja yhdessä matkusteltiin ja viihdyttiin yhdessä. Me usein täällä, varsinkin tämän vanhimman tyttären kanssa, ollaan muisteltu näitä vanhoja aikoja. Et kyllä ne oli kuitenkin niin kuin meidän tähän asti elämän parhaat ajat. Ei sille mitään voi. Millaisia muistoja sinulla on miehestäsi? No, hyviä muistoja periaatteessa, mutta sitten taas tämä juttu on jollain tavalla vähän pilannut nämä muistot. No, Jukka oli hyvä isä. Et Jukka välitti lapsista. Et vaikka Jukka sitten teki pitkää päivää siellä töissä, niin iltasi Jukka sitten niin esimerkiksi hoiti nämä lasten hampaanpesut ja tämmöiset ja laittoi lapset nukkumaan. Henkilöstön kehittämispäällikkö ja 4 lapsen isä Jukka Lahti oli juuri palannut pitkäksi venyneeltä työmatkaltaan kotiin joulukuun ensimmäisenä yönä vuonna 2006, kun hänet murhattiin raasti. Tilanteessa oli läsnä vaimo Anneli Auer sekä osan aikaa myös perheen vanhin tytär, joka oli tuolloin vasta 9-vuotias. Poliisitutkinnassa molemmat kertoivat terassin oven läpitulleesta ja poistuneesta huppumiehestä. Anneli Auerista tuli leski 41-vuotiaana. No, se oli oikein todella raskasta aikaa. Et silloin niin kuin jokainen asia suunnilleen, mikä tahansa asia, niin toisen takaisin, niin kuin kaikki vei sinne. Et se oli jatkuvasti mielessä. No, voisi sanoa, että siinä just tämä viimeinen kesä, se 2009, kun se nyt oli, niin et silloin meillä alkoi olla ihan normaalia elämää. Että niin kuin nämä vanhat jutut ei hirveästi enää häirinnyt mieltä. Ja oltiin saatu kaikki puitteet kuntoon ja meillä oli tulevaisuuden suunnitelmia ja kaikki oli hyvin. Vuodesta 2009 tapauksen tutkinnan johtaja vaihtui. Samalla tärkeimmäksi tutkintalinjaksi nostettiin alusta asti esillä ollut vaihtoehto siitä, että tekijä olisikin uhrin vaimo Anneli Auer. Perheeseen alettiin kohdistaa salaa poikkeuksellisia tutkintakeinoja. Kun olin saattamassa tyttöä eskariin, niin löysin sieltä matkalta puhelimen ja vastasin siihen. Hän sitten kertoi tämmöisen tarinan, että hän oli hukannut sen puhelimen ja tuli täältä noutamaan ja toi mulle löytöpalkkioksi lahjakortin. Ja siinä kirjekuoressa sitten oli hänen yhteystiedot ja hän pyysi mua kirjoittelemaan. Mä en sitten kirjoittanut hänelle. Mä en nyt aluksi ollut kauhean kiinnostunut hänestä, mutta hän sitten alkoi väijyä mua siellä matkallani eskariin, että hän oli sitten mukaan lenkillä aina samaan aikaan. Ja kyseli sitä, että hän on vähän niin kuin odotellut multa postia ja tämmöistä, niin loppujen lopuksi mä sitten kirjoitin hänelle ja siitä se sitten alkoi. Aluksi varmaan enemmän sähköpostilla oltiin yhteydessä ja sitten hän tuli auttaa mua renkaiden vaihdossa ja vei minua ja lapsia sitten niin esimerkiksi kylpylöihin ja syömään käytiin joskus yhdessä ja elokuvissa ja tämmöistä. Me ei koskaan tavattu viikonloppuisin, että me tavattiin aina viikolla. Ja sit hän puhuu, että hänellä on tytär, mä en koskaan edes nähnyt kuvaa tästä tyttärestä ja mä en koskaan hänen asunnossa käynyt sisällä. Ja työpaikasta hän puhui hyvin epämääräisesti. Sitten kun mä kysyin suoraan, missä hän on töissä, niin hän ei voinut kertoa sitä, koska se oli myytävänä se paikka. Ja hän kertoi sitten myöhemmin. Ja sit sekin, kun hän lainasi multa niin kirvestä ja kyseli sorkkarautaa, että olisiko meillä sorkkarautaa ja semmoista nyt ei löytynyt. Ja sitten hän yhden vasaran lainasi. Niin sitä varten, että hän parvekkeen ovea korjaili, että se on liian tiukka. Tapasitko ketään Sepon läheisiä? Kyllä kerran niin pari kaveria mä
tapasin, niin kun oltiin syömässä, niin muka sattumalta pari hänen kaveria osui siihen paikalle, vanhaa kaveria. Toinen näistä niin oli just vankilasta päässyt, hänellä oli pitkä tuomio ollut, ja sitten tämä toinen oli joku hänen hyvä ystävänsä muu. Ja he oli niin kuin kaikki ilmeisesti jostain pitkän ajan takaa tuttuja. Seppo esitteli mut tyttöystävänä näille, ja ne niin kuin tunsi Sepon, niin sehän vahvisti tätä Sepon tarinaa. Olihan se hirveä pettymys tietenkin. Koska tämä Seppo nyt vaikutti mun mielestä hirveän kunnolliselta ja rehelliseltä. Ja mä ihan tosissani ajattelin, että vaikka siinä oli tämmöinen vähän, tämä suhde oli vähän silleen, kun tämä Seppo nyt ei, hänellä oli tietyt rajat, mitä hän ei sitten voinut ylittää, niin hän sitten selitteli sitä, että hänen on vaikea tämmöisiä syvällisiä suhteita muodostaa. Ja tämmöisiä selityksiä hänellä sitten oli, niin mä olin sitten kärsivällinen ja ajattelin, että kyllä se tästä pikkuhiljaa muuttuu, kun hän kuitenkin vaikutti, että hän on tosissaan kiinnostunut. Mun poikani tykkäsi hänestä ja he tuli hyvin toimeen, niin varsinkin hän oli todella pettynyt. Pojalla oli yksi hyvä kaveri, joka kävi meillä yökylässä siihen aikaan. Niin ei voinut enää tätä poikaakaan kutsua meille yökylään, kun ei tiennyt, koska poliisi yllättää. Et se oli semmoista, se oli niinku alkua tällä vainoamiselle mun mielestäni. Et sittenhän mulla alettiin faktana väittää kaikenlaisia asioita. Et esimerkiksi just se, että tämä nauha nyt todistaa, että siellä ei ole ketään muuta ulkopuolista ollut paikalla. Et se esitettiin mulle ihan faktana. Ja sitten he esittelivät, että heillä on kaikenlaista muutakin tämmöistä ja mitä kaikkea sitten heti kerrottu. Ja loppujen lopuksi heillä ei sitten ollutkaan mitään. Tämä jutteli ääneen tämä poliisi, mitä mä nyt olisin niin kuin sanonut. Ja mä vaan sitten annoin hänen kirjoitella ja olin siinä mukana. Ja sitten siinä vaiheessa, niin kun mä tarkistin sitä, niin hän oli kirjoittanut mulle sinne tunnustuksen. Tämmöt, niin kuin, että olen tehnyt sen. Niin mä sanoin, että korjataan nyt, tämä laitetaan sinne todennäköisesti. Ja sitten joku muu sana, mä toisen lauseen sen laitoin ja hän korjasi sen. Ja sitten kuitenkin väitettiin, että se oli tunnustus, että siinä oli tämä sivulause sitten, niin missä mukaan oli tämä tunnustus. No eihän se ole mikään tunnustus, kun se ei ole tunnustus eikä sitä semmoiseksi tarkoitettu. Poliisi tiedotti julkisuuteen, että Auer on myöntänyt teon ja siitä uutisoitiin laajasti. Sen jälkeen Aueria pyydettiin kertomaan tilanteesta vanhimmalle tyttärelleen. Tytär nyt oli tietysti ihan järkyttynyt ja väitti vastaan siinä sitten ja ihmetteli sitä koko juttua. Ja hän oli sitten hirveän itkunen ja ihan niin kuin poissa tolaltaan sen jälkeen. Ja mä sain sitten myöhemmin häneltä semmoisen kirjeenkin. Hän oli runomuotoisin sitten niin kirjoittanut semmoisen niin kuin viestin, että älä anna periksi niille poliiseille, hän niin kuin tajusi sen tilanteen. Ei se vankila oikeastaan niin paha ollut. Et, niin kuin tää, se juttu, mitä ne poliisit teki mulle, että ne uskotteli näin. Ja se, niin kuin, että se tilanne oli auki ja joutui odottamaan, se oli siinä pahaa. Kesäkuussa 2010 Satakunnan käräjäoikeus totesi Anneli Auerin syylliseksi miehensä murhaan. Päätös oli erimielinen. Yksi tuomareista olisi ratkaissut toisin. Seuraava aste eli hovioikeuden käynti kesti viime keväänä noin kuukauden ja istuntojen päätteeksi Anneli Auer vapautettiin. Hovioikeuden mukaan syytä vangitsemiseen ei enää ollut. Moni ajattelee, että oletko syyllinen vai syytön. Mitä ajatuksia se herättää? No mun mielestä se on epämiellyttävää, että mä nyt haluaisin, että tämä olisi kaikille selvä. Ja mun mielestä se nyt pitäisikin olla, että ei se hovioikeus mä sillä tavalla olisi niin äkkiä päästänyt vapaaksi, ellei se olisi selvä asia. Päivät kuluu yllättävän nopeasti, mä olen niitä uusia työjuttuja suunnitellut ja sit on ihan tämmöistä. Mä käyn edelleenkin läpi tätä valtavaa tavaramäärää täällä, että mitä meillä muutossa tuli. Pyöräilemässä mä oon nyt käynyt, että onneksi on ollut hyvät säät kesällä, niin mä oon aika paljon käynyt pyöräilemässä ja koluamassa alemyyntejä ja kaikkea tämmöistä sitten lisäksi. Miltä se tuntuu, kun ihmiset tunnistavat kasvosi kaupungilla? No en mä sitä niin kauheasti ole ajatellut, että harva kuitenkaan tullut mitään puhumaan. Ja nekin sitten, jotka tulleet, niin ne on ihan ystävällisiä ollut. Että ei se niin kuin kaiken tämän jälkeen, niin se on pikkujuttu. Ihan kaupassakin niin ainakin yksi nainen kerran niin jäi katselemaan mua ja kysyi, että oleks mä Anneli Auer. Ja
onnitteli mua sen takia, että mä oon päässyt vapaaksi ja sanoi, että hän on alusta asti ajatellut, että mä oon syytön. Että kyllä on ihan tullut semmoistakin. Uskotko, että aviomiehesi murhaaja saadaan vielä kiinni? No toivon ainakin kovasti, vielä enemmän kuin ennen, niin kaiken tämän jälkeen. Ihan ensimmäisenä tavoitteena mulla on nyt saada lapset takaisin kotiin. Et niin kauan kuin lapset on poissa, niin on jotenkin semmoinen keskeneräinen olo, että ei oikein muuhunkaan voi kunnolla keskittyä. Et se on nyt tärkein. Ja sitten toinen on, niin mun täytyy tauita uusia töitä alkaa kehitellä itselleni. Et jos ei mulla olisi lapsia, niin ehkä mä lähtisinkin johonkin ulkomaille. Et meillä Jukan kanssa, niin silloin kun Jukka vielä eli, niin meillä olikin haaveena, että sitten jossain vaiheessa muutettaisiin ulkomaille. Mutta sitten taas lasten kanssa se on vähän hankalaa. Miten tämä kaikki on vaikuttanut lapsiisi? No erittäin negatiivisesti tietysti, että he on hirveästi tästä kärsineet. Ja semmoinen olo mulla on tullut, että ei jaksaisi takaiskuja enää, että nyt niin kuin saisi välillä jotain hyvää tapahtua.